Morjesta. Tässä pari vuotta sitten tuli sahattua näitä lehtikuusia, mitä tässä mulla taustalla on, kenttäsirkkelillä laudoiksi. Ennen sitä motolla kaadettiin niitä luonnollisesti metsästä tukeiksi ja kaveri kuuskas sitten tukkirekalla sinne sahauspaikalle. Ja tässä nyt pikkuhiljaa on niitä höylännyt terassilaudoiksi ynnä muuksi tavaraksi. Niin käydäänpä katsomassa se kenttäsirkkeli vaihe nyt, että mitenkä se oikein sujui. Tästä lähtee. Elikkä siinä luonnollisestikin alussa oli nelimetrisiä tukkeja meillä siinä. Kaveri oli auttamassa. Ja pöllien pyörittelyssä oli tuolla taustalla, ei nyt tässä, juuri tässä kuvassa ei näy. Tuli isä. Isä oli siellä auttamassa ja tässä apumiehenä Antti. Tällainen kenttäsirkkeli homma on silloin tällöin apaattoin kerran vuodessa ihan mukavaa puuhaa. Tai kenttäsirkkelillä tai vannesahalla tai millä tahansa vehkeellä sahatavaran tekeminen. Se on vain jotenkin kivaa. Tässä vaiheessa hommaa vielä aika lailla alussa. Mulla oli tukkia, olisiko ollut 22 kuutiota suurin piirtein. Ja pääasiassa niistä sahattiin 32-125 millistä lautaa. Jonkun verran siinä tuli myös 3200, 3250. Sitten kaverille sahasin vähän kakkosnelosta ja nelosparrua. Ja tietysti jonkun verran tuli lautaa myös niistä, mistä ei sitä 32 saanut. Siinä vaiheessa, kun saa ton pelkan sahattua ja lähtee sit sahaamaan sitä varsinaista lautaa, niin sitä irtoaa aika kivasti sieltä aina yhdestä pelkasta. Ja silloin yleensä on vähän kiirosta tuolla vastaanottopäässä. Tässä oli yksi ehkä isoimmista tukeista. Meinaa vähän tuo taustalla oleva valmettikin jo hyytyä siellä. Mut kyllä se jaksot on painaa tosta läpi. Ei mennyt teräjumiin tonne väliin ja muuta sellaista. Näissä puissa ei tarvinnut kertaakaan käyttää moottorisahaa apuna. Et se oli ihan positiivinen homma. Aika joutuisasti suju tuo reilun 20 kuution sahaaminen. Tässä taisi olla just yksi kakkosnepa, mikä tuli tuolta. Ja sieltä taisi tulla 3200 lauta sitten. Ja toinen mokoma. Tää kenttäsirkkeli taitaa olla Laimetin valmistama. Vuosimallista ei mitään tietoa. Moottorina siinä on luultavastikin joku valmetti tuolla keulilla.
Joku varmasti tunnistaa sen täältä kuvasta. Nää oli tosiaan sahattu, olisikohan ollut jotakuinkin keskikesällä 2018. Ja siinä alkaa olla ensimmäinen nippu sahatavaraa nyt suht niin kuin valmiina. Suunnilleen ton kokoisia nippuja niistä tehtiin. Enää en muista kuinka monta nippua saatiin kasaan. Tässä aletaan olemaan jo voiton puolella sahaushommasta, että tuolla taustalla näkyy nyt jo toi kasa, niin se on vajunut aika hyvin. Pintakasa on sen sijaan kasvanut aika kivasti tuossa. Pintalaudat meni polttopuuksi. Lehtikuusen sahaaminen aika pihkasta hommaa. Mutta näistä yksilöistä nyt ei ihan tolkuttomaa määrää sitä pihkaa kuitenkaan tullut. Mutta kyllä siinä päivän päätteeksi näpit oli aika tahmeet. Tässä olisi hyvä venelauta. Tollasia ei onneksi kovin montaa tullut. Mutta tuostakin tukista sitten valtaosa oli kuitenkin aika priimaa kamaa. Nää oli ostin nää tukit yhdeltä tutulta. Oli lehtikuusikon ensin harvennus vai toinen harvennus vai kolmas, en ihan tarkkaan sitä tiedä. Ostin kuitenkin ja ilmoitin motokuskille katkaisumitaksi 4 metriä ja hän teki työtä käskettyä. Ja edellisessä videossa nähtiinkin kyseisen motokuskin koivikon kaatoa. Tähän lehtikuusikon kaatoon en ehtinyt kameran kanssa mukaan. Seuraavalla videolla nähdäänkin sitten vähän kulettamista ja taapelin tekoa. Kiva kun kattelit tämän videon ja peukutaan jos tykkäsit ja jatketaanpa sitten sillä seuraavalla videolla taapelin teossa ja tekoa. Ja minä jatkan tässä vielä vähän touhuamista ja ei muuta kuin morjes. Kiitoksia katselusta.